Tervetuloa Osaamisraketti-valmennuksen viimeiseen verkkotreeniin. Tässä näkyvät mukana olleet henkilöt Turun ammattikorkeakoulusta ja Yrityssalosta. Ja tässä näkyy ohjelma, eli Heli Brander kertoo ensin yrityksen tarinallistamisesta, minkä jälkeen sitten Lasse Lehtosen osuus tekoälystä yrityksen liiketoiminnan kehittämisessä. Ja viimeistä osuutta ei ole tallennettu. Ja poikkeuksellisesti tässä nyt näkyy Helin dioja, koska videotallennus tässä alussa epäonnistui. Hetken päästä alkaa Helin osuus videona. Paljon, että on jopa luotu tällaisia ammatteja, jotka rakentuu nimenomaan sen tarinan kertomisen varaan. Eli meillä on kaikenlaisia chief storytellereita ja tämmöisiä palkattuja henkilöitä, joiden tehtävä on sitten monikanavaisessa viestinnässä kertoa tämän yrityksen tarinaa eri yleisöille ja myöskin varmistaa, että se tarina kulkeutuu niille kohderyhmille ja asiakkaille sellaisina, kun se yritys haluaa. Eli nämä tarinan aakkoset halutaan pitää aika vahvasti siellä omissa hyppysissä, jotta se tarina pystytään pitämään juuri sellaisena kuin halutaan. Ja tämä liittyy just siihen, että tämä tarina on nykyään ammattimaistunut. Se nähdään tällaisena yrityksen yhtenä niin kuin tämmöisenä perusarvona ja perustavanlaatuisena strategisena elementtinä, jos näin voi sanoa. No, hetkinen. Eli miksi me sitten tarvitaan näitä tarinoita? Mikä tekee siitä tarinasta niin tärkeän ja vaikuttavan, että sitä halutaan hyödyntää työkaluna yrityksen arvojen välittämiseen? No, ensinnäkin tarina tukee tätä yrityksen muistettavuutta paljon paremmin kuin erilaiset palvelulistat ja kuvaukset. Eli tavallaan se tarina jää ihmisten mieleen. Et mä just tapasin tuossa yhden yrittäjän, joka sanoi, että hän on kertonut vaikka mitä tarinoita, mutta se mitä ihmisille on, joku yksi asia, mikä ihmisille on niin kuin jäänyt siitä hänestä mieleen, oli se yksi tietty tarina, mitä hän kertoi. Ja niin kuin, niissä on sellaisia elementtejä, että ne vaan muistetaan paremmin ja niihin pystyy jotenkin paremmin tarttumaan kiinni. No sitten toinen juttu on erottuminen. Eli tarinathan on hyvin uniikkeja ja vaikka kertojia olisi kuinka paljon, niin voi uskoa, että he ei kukaan kerro samaa tarinaa, vaan heillä on kaikilla se oma tapansa kertoa se tarina. Ja sillä pystytään näillä pienillä nyansseilla pystytään erottumaan isosta joukosta ja tuomaan siihen se oman yrityksen ominaispiirteet, mitä halutaan juuri korostaa. Että tämä on tietenkin ehdoton etu, kun halutaan sieltä joukosta päästä jollain tavalla nousemaan esille. Sitten tuttuuden ja luottamuksen tunne on todella tärkeä asia, koska jos me ajatellaan vaikka normaalia ihmisten ostokäyttäytymistä, niin me paljon mieluummin ostetaan palveluja ja tuotteita sellaiselta taholta, keneen me luotetaan, kenet me tunnetaan. Se vaan on niin, että se on turvallisempaa. Ja sen takia, jos on työkaluja, millä pystytään vahvistamaan tätä tuttuuden ja luottamuksen tunnetta, niin niitä on hyvä hyödyntää. Ja tarina on yksi sellainen. Mä olen kuullut paljon tällaisista yrityksistä, jotka on kertonut, että kun he on paljon kertonut sitä omaa tarinaansa esimerkiksi sosiaalisessa mediassa, niin sitten kun he on saanut uusia asiakkaita, ja pointti siinäkin vielä, että ne uudet asiakkaat tulee usein heidän luokse ilman, että heidän tarvitsee tehdä paljon mitään, koska jos joku tarvitsee heidän palvelujaan, niin silloin
jos heidät koetaan tuttuina, niin he saattaa tulla ensimmäisenä asiakkaan mieleen. Ja asiakkaat on saattanut sanoa, että tuntuu ihan, että me tunnettaisiin jo toisemme, kun ollaan niin paljon nähty, vaikka ei oltaiskaan aidosti tavattu missään konkreettisesti, vaan oltaisiin pelkästään niin kuin nähty sitä yrityksen tarinaviestintää siellä medioissa. Tämä on erityisesti myyntinäkökulmasta tärkeä asia. No sitten tietenkin inhimillisyys. Eli tarinalla me pystytään liikuttamaan ihmisiä ja tuomaan niitä tunnetiloja myöskin eri tavalla kuin tämmöisessä yritysviestinnässä. Ja se tuo meidät lähemmäs niitä ihmisiä, että siellä näytään pelkästään, ei näy pelkästään se niin kuin kylmä yritys, vaan myös ne ihmiset siellä yrityksen taustalla. Ja ne tunteet koetaan voimakkaammin tarinan avulla. Jos me ihan ajatellaan kokonaisuudessaan tätä tämän päivän markkinointia tuolla vaikkapa somessa tai verkossa ylipäätään, niin siellä tuntuu, että välillä että siellä on kamala meteli, että siellä huudellaan sitä omaa markkinointiviestiä joka paikassa ja ylitse muiden. Ja tavallaan, jos tätä asiaa ajattelee niin kuin, ihan asiakasnäkökulmasta, niin sitä viestintää ei välttämättä jaksa seurata. Että se menee tavallaan niin kuin yhdestä korvasta sisään ja toisesta ulos, koska ollaan väsyneitä jo siihen, niin kuin, tavallaan siihen merkityksettömään samankaltaiseen markkinointihöpinään, mitä meidän ympärillä jatkuvasti pyörii. Ja silloin, jos se markkinointi tuleekin eri tavalla, eli se markkinointipuhe tai ylipäätään yrityksen puhe tulee meille tarinan muodossa, niin se erottuu sieltä metelistä ja se tuntuu merkitykselliseltä, koska siinä on jotain muutakin kuin pelkästään sen oman erinomaisuuden ja omien palveluiden mainostamisen niin sanotusti huutelu. Eli tavallaan se mainonta muuttuu merkityksellisemmäksi puheeksi silloin, kun me hyödynnetään tarinaa. Ainakin näin voisi olettaa. No, jos me ajatellaan taas itseämme ostajina tai henkilöinä, jotka tarvitsee jotain palvelua ja alkaa sitten miettimään, että mistä sen voisi hankkia, niin me ei niinkään olla kiinnostuneita itse niistä palveluista, vaan me ollaan kiinnostuneita ostajina siitä, että me saadaan ratkaisu siihen ongelmaan, mikä meillä on. Ja tämä on oikeastaan niin kuin yrittäjille aika hyvä viesti, vaikka se voikin tuntua masentavalta, että kukaan ei oikeastaan ole kiinnostunut niistä meidän palveluista, mistä me aina niin kuin yritetään hirveästi selittää ja huudella, niin tavallaan meidän kannattaa muistaa se, että se asiakas etsii nimenomaan itselleen parasta ratkaisua ja arvoa. Ja silloin niin kuin se ei, vaikka meillä olisi kuin hienot palvelut, mitä me kehutaan, niin se ei niin kuin tavallaan auta, vaan meidän pitäisi saada välitettyä ennemminkin se viesti, että mitä arvoa se meidän palvelu tai tuote antaa sille asiakkaalle. Ja se tavallaan kääntää sen näkökulman siitä meidän palvelulitanioista ja niistä pallukoista, että mitä kaikkea me tarjotaan, niin se kääntää sen idean hiukan päälaelleen. Eli meidän pitäisikin kuvata jotain muuta. Meidän pitäisi kertoa, miten ne meidän palvelut tai tuotteet voi auttaa sitä asiakasta, ja siihen tarina auttaa. No, tarina on myöskin sellainen, että jos on joku koukuttava tai hyvä tarina, niin silloin niin kuin siitä saatetaan niin kuin tosissaan niin kuin kiinnostua ja alkaa niin kuin sit miettimään, että hetkinen, että tämähän oli hauskasti kerrottu tarina, ja mä haluaisin tutkia tätä asiaa lisää, tai mä haluaisin kuulla lisää tämän tahon kertomuksia, ja tavallaan niin kuin
sen avulla voi saada tämmöisiä pidempiaikaisia niin kuin tavallaan faneja tai seuraajia tai muuta, että joskushan brändien ympärille syntyy tällaisia niin sanottuja yhteisöjä tai tämmöisiä niin kuin communityja, mitkä niin kuin haluaa yhdessä olla kertomassa sen brändin viestiä ja muuta. Eli niin kuin tämä on hyvä esimerkki siitä, että niin kuin tarina saa sen brändinkin tuntumaan kiinnostavalta. Se tarina tarjoaa myöskin erilaisia keinoja esimerkiksi havainnollistaa jotain asioita, jos me halutaan opettaa jotain tai vakuuttaa meidän asiakkaat jostain tai ylipäätään vaikuttaa heihin jollain lähtemättömällä tavalla, niin silloin me pystytään paljon laajemmin tarinoiden avulla tuomaan sitä meidän viestiä heille, kuin pelkästään vaan niin kuin kertomalla, että näin on. Eli tavallaan se tarina toimii sellaisena niin kuin, niiden asioiden toteen tuojana, voisiko sanoa näin. Tarina voi toisaalta toimia myöskin tulkkina, eli palveluthan usein luonteeltaan on tämmöisiä hyvin abstrakteja, ja niitä saattaa olla vaikea kuvailla, varsinkin jos on kyse jostain monimutkaisista asiantuntijapalveluista, niin silloin meillä on tarinan avulla mahdollisuus tuoda näitä sen palvelun eri vivahteita ja erilaisia vaiheita esille paljon tarkemmin kuin tällaisissa peruskuvauksissa. Lisäksi se tarina antaa meille loputtomat mahdollisuudet tuoda nimenomaan sitä meidän omaa näkökulmaa esille, mikä me halutaan tuoda. Eli tavallaan meillä on mahdollisuus personoida sitä meidän viestiä tarinan avulla loputtomasti, ja se on aika hieno ominaisuus. Tällä just pystytään niin kuin tuomaan tavallaan myöskin vahvemmin esille niitä oman yrityksen palvelujen eroja, vaikka suhteessa johonkin toisiin vastaaviin palvelutarjoajiin. Eli paljon erilaisia etuja, joihin tämä tarina antaa meille niin kuin laajemmat mahdollisuudet kuin pelkkä tämmöinen normaali organisaatioviestintä tai mainonta. Seuraavaksi mä ajattelin, että mä voisin esittää muutamia esimerkkejä teille konkreettisesti siitä, että miten yritys voi hyödyntää tällaista tarinaa. Ja tavallaan nämä esimerkit vaikka ne on eri tarinoita keskenään, niin ne on tavallaan erilaisia näkökulmia siihen samaan niin kuin ydintapaan kertoa sitä omaa tarinaa yrittäjälle. Tässä ensimmäisessä tarinassa, minkä mä kerron, niin tämä on tarina erään yrityksen synnystä. Ja tässä tarinassa pääosassa on tämmöinen yrittäjä, joka niin kuin jo lukiossa ollessaan tiesi, että hän haluaa, että hänestä tulee yrittäjä, mutta hän ei oikein tiennyt, että minkä alan yrittäjä hänestä sitten tulisi. Ja sitten hänelle, kun hänen koulu loppui, niin sitten tuli tämmöinen mahdollisuus hänelle eteen lähteä tällaiseksi kahvilayrittäjäksi tämmöiseen pieneen kahvilaan, ja hän sitten perusti tämän yrityksen ja viihtyi siinä työssään tosi hyvin. Hän kehitti sitä kahvilan toimintaa ja hän leipoi sinne erilaisia leipomuksia myyntiin ja siellä kävi ihmisiä lounaalla ja hän tykkäsi siitä ihan hirveästi, kun hän sai hyödyntää niin kuin tosi paljon sitä omaa luovuuttaan siinä työssään. Ja sitten jossain vaiheessa, kun se kahvila oli parisen vuotta ollut toiminnassa, niin se toiminta alkoi hiljentyä siellä ja asiakkaat alkoi vähentyä.
Ja hän sitten mietti, että mistä tässä on kysymys, kunnes hänen yksi asiakkaansa kertoi hänelle, että siinä on ollut tämmöinen isompi yritys siinä lähellä, mutta se yritys oli niin kuin lopettamassa ja siirtymässä pois. Ja sen yrityksen työntekijät oli hänelle tosi suuri osa hänen asiakaskuntaa, eli he kävi siellä lounailla ja he kävi niin kuin muutenkin paljon. Ja hän sitten pohti tätä niin kuin asiaa ja totesi, että hän ei jaksa lähteä niin kuin yrittämään, koska niin kuin se alkoi tuntua niin hiljaiselta ja niin kuin tavallaan jotenkin epätoivoiselta se yritystoiminta. Niin hän alkoi miettimään sitten, että hän haluaa tehdä jotain muuta yrittäjänä, mutta hänellä ei ollut sellaista niin kuin varmaa mitään niin kuin palvelua, mitä hän voisi ruveta tarjoamaan, ja kahvila hän ei enää sitten halunnut pitää. Ja sitten hän lähti ihan niin kuin selailemaan verkosta tämmöisiä erilaisia mahdollisuuksia, ja hänelle osui silmään tämmöinen niin kuin, joku tämmöinen kauneudenhoitoalan tämmöisen niin kuin, olisiko ollut kynsiteknikon tai joku tämmöisen uuden palvelun koulutus, mitä ei silloin ollut ihan hirveästi vielä olemassa tarjolla. Ja hän hakeutui siihen, ajatteli kokeeksi mennä katsomaan, mitä hän tykkää siitä. Ja hän oli tykännyt siitä, oppinut sen, ja hän ajatteli, että hän perustaa tämän alan yrityksen nyt. Ja hän lähti sitten tekemään, siihen aikaan ei niin paljon ollut vielä laajalti somea, niin hän teki tämmöisiä markkinointimateriaaleja tosi paljon, jakoi niitä ihan niin kuin lähialueelle, taloihin, postiluukuista ja kauppojen seinille ja muuta. Ja hän sai sitten tämän yrityksen perustettua ja hänelle tuli ensimmäiset asiakkaat tätä kautta. Ja hän jatkoi sitä markkinointia, kertoi tästä somessa itsestään ja yrityksestään, palveluistaan. Ja se yritys on edelleen pystyssä. Ja hänellä tavallaan siellä, niin kuin, mikä vaikutti tähän uuden yrityksen syntymiseen, niin oli se, että hän tiesi, että hän haluaa tehdä jotain niin kuin luovaa. Että se oli tavallaan hänen lähtökohta. Hänet lähti ympäriltä se hänen niin kuin tuttu turvallinen yritystarina, mutta sinne jäi se tietty kore, minkä niin kuin varaan hän halusi rakentaa, ja se oli tämä luovuus. Ja hän löysi tavallaan sen koretoiminnon avulla uuden suunnan tälle yritykselle, ja tätä tarinaa tämän tarinan hän myöskin kertoi mulle ja puki sen sanoiksi. Et se oli tämmöinen niin kuin tavallaan erään yritystarinan loppu ja toisen yritystarinan synty, jotka oli sitten niin kuin, tällä tavalla kasvaneet yhteen. No sitten toinen tarina liittyy tällaiseen sisustusalan yrittäjään, ja tämäkin on ihan tosi tarina. Tämä tapahtui ennen, just siinä korona-ajan kynnyksellä, kun tämä yrittäjä ajatteli, että mitäköhän tästäkin tulee nyt, kun on korona, ja nyt pitää laittaa niin kuin tämä hänen pieni kivijalkakauppa kiinni, ja hänellä ei edes ole verkkokauppaa. Ja miten se niin kuin oikein lähtee sitten pyörimään, ja niin kuin, että selviääkö hän tästä ajasta ollenkaan. Ja sitten sattui sellainen, että hän pyydettiin haastatteluun johonkin mediaan, ja niin kuin tällaiseen näkökulmaan just, että mitä tapahtuu tällaiselle yrittäjälle koronan aikana, ja hän siinä sitten jutteli siinä haastattelussa, ja sitten se haastattelija sanoi, että voisitko sä kertoa niin kuin jostain näistä sun tuotteistas, mitä sulla on, niin jonkun tarinan, että mitä sulla täällä on myynnissä. Ja hän sitten mietti, että mistä hän kertoo, ja sitten katse osui tämmöiseen hiiriveistokseen, mikä hänellä oli siellä, tämmöinen niin kuin joku pronssijäljitelmä hiiriveistos. Ja tämmöinen hiirikuningas nimeltään sen tuotteen nimi. Ja hän sitten kertoi tarinan siitä, että oli 2 tällaista hiirtä, jotka tippu tämmöiseen maitokirnuun. Ja se toinen hiiri oli ihan epätoivoinen
ja ei jaksanut yrittää enää, kun se aina uudestaan ja uudestaan, kun he yritti kiivetä sinne kirnun reunalle, että he pääsisivät pois sieltä vaarasta, niin sitten se lopulta hukkui sinne kirnuun, mutta tämä toinen hiiri ei lopettanut, vaan yritti aina uudestaan ja uudestaan sinne ylös niin kauan, että yhtäkkiä kun se hiiri yritti jalalla ottaa tukea sieltä tai polski taas siellä kirnussa, niin huomasikin, että se olikin kova se alusta ja se maito oli kirnuutunut voiksi. Ja se hiiri pääsi sitten sieltä kirnusta ulos ja jatkoi elämää. Ja tavallaan tämä hänen tarina oli myöskin tarkoitettu lohdutukseksi niin kuin yrittäjille, että kannattaa vaan yrittää ja jatkaa, vaikka niin kuin tämmöiset vaikeat ajat onkin edessä. No loppujen lopuksi kävi niin, että hän pystyi järjestämään koronan aikana tämmöisiä myyntitilaisuuksia, missä hän sai näitä hänen tuotteitaan myydyksi, mutta hauska tässä tarinassa oli se, että tämä hänen hiirikuningas tuli ihan hirvittävän suosituksi tämän tarinan myötä, ja siitä tuli hänen yksi suosituimmista tuotteistaan, mikä aina edelleenkin on, kun niitä tulee hänelle liikkeeseen, niin ne hiirikuninkaat on tyyliin varattuja jo ennen kuin ne on edes saapunut sinne myyntiin. Eli tarinan avulla voi myöskin edistää jonkun tuotteen liiketoimintaa. Samanlainen juttu tulee oikeastaan nyt mieleen, kun mä tässä hiljattain katselin somea ja siellä oli tämmöinen joku nainen, joka valitti sitä, että hän on aina syönyt hapankaalia, mutta nyt sitä ei enää löydy mistään, kun joku oli somessa, joku somevaikuttaja oli mainostanut hapankaalia, niin kaikki oli lähtenyt kauppaan ja hapankaalihyllyt oli tyhjiä, ettei niitä enää saanut kaupasta. Että näinhän sitä voi käydä, jos paljon niitä tarinoita kerrotaan ja kohdeyleisö niistä ottaa opikseen, niin silloin saattaa tuotteet päästä jopa loppumaan. No sitten yksi tarina, mikä on myöskin semmoinen yrittäjän aika hyvä tehokeino, on sellainen tarina, missä kerrotaan näiden omien palvelujen tai tuotteiden toimivuudesta. Ja tässä esimerkissä mä kerron yrittäjästä, joka tuottaa asiakkailleen myyntivalmennuksia. Ja niiden valmennusten myynnin yhteydessä tämä yrittäjä ei vaan kerro sitä, että miten pitäisi myydä, vaan hän monta kertaa on ottanut esilleen markkinoinnissa myös oman aiemman tilanteensa, jossa hänellä itsellään myynti takkusi eikä toiminut. Ja se tilanne meni niin pitkälle, että hän joutui jopa myymään oman perheensä auton niin, että hän sai ne yrityksen laskut maksettua. Ja sitten hän lopulta niin kuin sai homman toimimaan ja rakensi sen oman myyntivalmennuksen tavallaan niin kuin tämän oman kokemuksensa pohjalta. Ja tällainen on just yksi keino, minkä avulla pystytään tekemään siitä omasta viestinnästä, yritysviestinnästä ja tarinasta uskottavaa. Eli ei puhuta pelkästään siitä teoriasta tai niistä palveluista, että miten hienoja palveluja nyt teille myydään, vaan puhutaan myöskin siitä omasta kokemuksesta ja tavallaan siitä, että miksi niitä palveluja tarvitaan ja miten ne on toiminut. Eli tässäkään tarinassa se tarina ei ollut vaan semmoinen kiva lisä tai ylimääräinen juttu, mitä kerrottiin muuten vaan, jotta saataisiin se niin kuin huomio tai että se olisi joku dramaattinen juttu, vaan se tavallaan tarina pystyy näyttämään konkreettisesti, miksi ne palvelut toimii, miten ne toimii ja miksi häneen kannattaa luottaa. Eli tavallaan sitä luottamusta pystyy rakentamaan niille asiakkaille tällaisen henkilökohtaisen tarinan kautta olemalla rehellinen ja puhumalla ihan oikeista asioista ilman mitään keksittyjä draaman käänteitä. No sitten on myös niin kuin, varmaan syytä ottaa esille se, että yritysbrändin tukena voi olla myöskin tällaiset henkilöiden tarinat. Ja se, miten
se onkin aika tärkeä näkökulma tähän tarinallistamiseen, että miten näiden yrityksen henkilöiden tarinat nimenomaan tukee sitä yrityksen brändiä. Ja tämäkin liittyy siihen, että kun kaikki yritykset yleisesti ottaen on hirvittävän mahtavia ja laadukkaita ja ylistää omia palvelujaan, tietenkin siis totta kai kaikki yritykset mainostaa ja kehuu omia palveluitaan, mutta tämä niin kuin tavallaan tämmöinen yrityspuhe aiheuttaa sen, että asiakkaat yleensä luottaa keskimäärin paljon enemmän henkilöbrändeihin eli ihmisiin siellä yrityksen takana. Ja ne myöskin kiinnostaa aina enemmän kuin tämä yrityspuhe ja tarina, brändi. Ja sen takia se, että kun olenko mä takaisin täällä treenissä? Joo, nyt kuuluu Ehkä. taas. Joo. Niin sen takia se, että yrityksessä olevat ihmiset kertoo itse siitä omasta arjestaan ja ajattelustaan ja työstään ja kertoo itse sitä omaa tarinaansa, niin se tekee koko tästä brändistä helpommin lähestyttävän ja uskottavan. Eli silloin, kun se yrityksen viestintä sisältää tämmöisiä henkilöiden tarinoita ja No-niin. Tippuko Heli linjoilta? Joo, anteeksi, en tiedä mikä. Mulla oli tuossa Joo. muutaman kerran ilmoitettiin, että täällä on jotain vaikeuksia ja nyt mä olen Kyllä. takaisin. Semmoinen viitisen minuuttia, Heli, kato, meidän ohjelma kuitenkin tulee tuosta sitten, kun nyt on 13.38, niin 13.45 asti tämä on niin kuin Okei. kalenteroitu, niin ota tärkeimmät asiat siitä Yes. esille. Yes. Okei. Joo, eli siirrytään sitten tänne, mulla jäi tuohon henkilöiden tarinat yritysbrändin tukena slaidiin äsken, niin, niin mä en tiedä miten paljon te tästä kuulitte, mutta joka tapauksessa niin kuin tavallaan henkilöbrändit on kiinnostavampia kuin yritysbrändit ja sen takia myöskin kannattaa jakaa sitä niin kuin omaa tarinansa yrittäjänä eikä keskittyä pelkkään niin kuin yritykseen. Eli jos teillä on vaikka oma some, niin siellä teidän niin kuin puhe toimii myöskin erittäin hyvin tukemassa sitä teidän yrityksen niin kuin tarinaa ja brändiä. Ja nyt niin kuin tässä tuli niin äsken näiden esimerkkienkin kautta todettua, niin tavallaan se tarina voi saada yrityksen tuotteen tai palvelun nousuun, eli se ihan oikeasti se, että me puhutaan siellä ja kerrotaan sitä meidän tarinaa, niin se todellakin niin kuin kasvattaa sitä luottamusta, se voi edistää myöskin meidän jonkun tietyn tuotteen kysyntää tai näin poispäin, mutta tässäkin on pakko niin kuin sitten tuoda tavallaan esille se, että vaikka se meidän tarina olisi tosi hyvä, vaikka me pystyttäisiin helpottamaan myyntiä tarinan kanssa, mutta jossain on kuitenkin rajat, eli me ei pysty tavallaan tarinalla pelastamaan sitä, jos meidän tuotteella tai palvelulla ei ole kysyntää. Eli silloin siinä vaaditaan niin kuin niitä toisenlaisia ratkaisuja. Silloin täytyy niin kuin
mennä takaisinpäin siihen ja miettiä, että mikä se mun oman yritystoiminnan ydin on ja niin kuin sitä, että miten mä muuttaisin sitä koko toimintaa tai kääntäisin sen mun tarinan uudenlaiseksi, jotta se liiketoiminta olisi mahdollinen. Ja tässä kannattaa sitten just itse miettiä sitä, että mikä on semmoinen niin kuin tarina, mikä teille olisi itselle luonteva, koska tavallaan tarinaa voi myös kertoa monella tavalla, voi keksiä näitä tarinoita, vaikka millaisia, mutta niin kuin tärkeintä olisi se, että se tarina olisi aito ja se olisi jotain, minkä takana voisi yrittäjänä itse joka tapauksessa seistä, koska se aiteus heijastuu sieltä aina kuitenkin taustalta. Niin kannattaa miettiä ehkä sitä, että jos asiakkaat muistaisi susta vain yhden asian, niin mikä asia se olisi ja mikä sä haluaisit, että se olisi. Ja sitten kertoa sellaista tarinaa, millä sä tukisit toivomasi muistijäljen syntymistä. Ja nyt mä annan tässä lopuksi vielä 3 tällaista perustyökalua, millä pystyy tekemään sellaiset perusteet sen oman yritystarinan kertomiseen. Ensimmäinen työkalu on se, että lähdettäisiin poispäin niistä pallukkalistoista, missä sä listaat ja luetteloit sun palveluita ja lähtisit niinku sitä kautta ajattelemaan tätä sun yritystarinaa, että sä kertoisit, millaista arvoa sä tuotat ja kenelle. Ja sä voit vaikka tämän kiteyttää yhteen lauseeseen, että sä autat näitä ja näitä henkilöitä tai ryhmiä, jotta heillä olisi jotain. Eli tämän tyyppinen työkalu. Sitten toinen työkalu, mikä on ehkä vähän samantyyppinen kuin tuo edellinen, eli tavallaan sä kerrot siitä sun osaamisesta ja palveluista, mutta sä et kerro niistä suoraan, vaan sä kohdennat sen huomionkin sinne asiakkaaseen ja sä kerrot, miltä asiakkaasta tuntuu, kun hän käyttää näitä sun palveluja. Eli tämä niin tarkoittaa eläytymistä sen asiakkaan maailmaan, niiden sun palvelujen maailman sijasta. Ja sitten ehkä 3. ja kaikkein tärkein näistä, kun mietitään sitä tarinaa, on mennä sinne sun oman yrityksen liiketoiminnan ytimeen. Et minkä takia sä oot perustanut sen sun yrityksen. Ja sä voit miettiä sitä tällä tavalla, että jos siitä katoaa kaikki muu, jos katoaa sun somemainonta, jos katoaa sun palvelulistaukset ja sun hienot verkkosivut ja kaikki, ja siellä on vaan se yksi asia, mikä jää jäljelle, minkä takia sä oot perustanut sen yrityksen, miksi sä oot siinä, niin tämä on se sun yrityksen kore ja se sun tarina voi alkaa siitä. Jes. Eli seuraavan tunnin ajan puhun tekoälystä ja aloitan sillä, että puhutaan hieman, että miten tuommoinen tekoälytyökalu aidosti valitaan, koska valinnan varaahan meillä on paljon. Löytyy kaikilta isoilta ohjelmistoja teiltä löytyy nykyään se oma tekoälymalli, mutta sen päälle meillä on myös kaikenlaisia pieniä eri malleja ja muita olemassa, joten millä perusteella semmoinen valitaan? Ja siihen valitaan tietysti siis vaikuttaa valintaan käyttömukavuus ja muut tämmöiset tekijät, mutta myös monella yrittäjällä ja monella asiakkaalle on tärkeää, että otetaan huomioon tietyt tietoturvaan ja vastuullisuuteen liittyvät asiat. Ja itse asiassa meitä myös EU:n tekoälyasetus velvoittaa siihen. Sitten puhutaan toki siis tietoturvasta ja vastuullisuudesta, ja tämän jälkeen miten sitä omaa työtä voidaan lähteä tehostamaan tekoälyä käyttämällä. Ja lopuksi näytän vähän esimerkkejä siitä, miten tekoälyä voidaan käyttää. Ja tulen tässä näyttämään esimerkkinä useampaa eri tekoälymallia. Eli semmoinen huomio, että jos huomaa, että
ei pysy kärryillä, niin tärkeää ei ole se, että mitä mallia käytetään, koska melkein kaikki nämä asiat pystyy tekemään eri malleilla, oli se sitten Copilot tai ChatGPT tai Gemini tai Claude. Eli ei kannata huolehtia. Ja kyllä, aloitetaan. Ja lähdetään liikkeelle siitä, että miten valitaan hyvä tekoälytyökalu. Ja tähän on tietysti monta tapaa, ja tämä tekoälykenttähän on siitä hauska, että ei ole mitään yhtä oikeaa tapaa toimia. Eli me voidaan ajatella, että valita se kustannusten pohjalta, me voidaan valita se käyttökokemuksen pohjalta, me voidaan tehdä monenlaisia eri vertailuja. Tiedän, että jotkut valitsevat tekoälytyökalun lukemalla artikkeleita, että mikä on tällä hetkellä se kaikkein tehokkain ja suorituskykyisin. Mutta itse käytän vähän erilaista valitsemisperustetta niille malleille, mitä haluan käyttää. Ja kaikki lähtee siitä, että ensiksi tietysti tunnistetaan, mitä malleja on tarjolla, ja perinteisesti ohjelmistokentällä, mitä isompi yritys, sitä todennäköisemmin niiden tuote ja palvelu on vakaa. Tässä tekoälykentällä on paljon uusia hienoja tekoälyjä noussut ja paljon myös kaatunut muutaman vuoden varrella, mitä tätä on ollut. Ja ei ole mitään taetta, että nämä isotkaan mallit ovat pysyviä. Esimerkiksi OpenAI, joka tuon ChatGPT:n teki, niin videogeneraattori tullaan sulkemaan tässä lähiaikoina. Eli he ilmoittivat, että he lopettavat sen palvelun. Enää jatkossa heidän alustallaan ei luoda videoita. Ja tämä on kehityskulku, eli joskus palveluita syntyy, joskus lopetetaan. Niitä tulee jatkuvasti uusia, ja sen takia mä en ehkä jopa edes suosittele sitä, että kannattaisi kokeilla joka ikistä uutta mallia, vaan kannattaa lähteä alkuun siitä liikkeelle, että valitaan muutama iso malli, jota kokeillaan, ja sen jälkeen lähdetään ehkä pohtimaan, että voisiko tähän tiettyyn tehtävään löytyä parempi malli, parempi ratkaisu juuri tähän rooliin, tähän tehtävään. Ja ensimmäisenä, kun lähdetään valitsemaan sellaista sopivaa mallia, niin mä suosittelen kokeilla erilaisia ilmaisversioita. Eli ennen kuin lukittautuu yhteen tekoälyyn maksulliseen versioon, jota mä lähtökohtaisesti kuitenkin suosittelen, että siinä kohtaa, kun löytää itselleen sopivan mallin ja huomaa käyttävänsä paljon, niin useimmiten maksullisista versioista saa paljon enemmän myös irti. Eli ei kannata koettaa lukittautua yhteen heti alkuun, vaan kannattaa kokeilla ensin ilmaisversiota. Ja käytännössä kaikista isoista malleista löytyy maksuton, mutta rajoitettu versio. Eli se ilmaisversio aina sisältää jotain rajoitteita. Tyypillisin rajoitehan on tekoälymalleissa se, että miten paljon niitä voi käyttää. Ilmaisversiossa voi olla esimerkiksi, että kuvien generointia on rajoitettu, että vain tietty määrä kuvia on käytössä. Tai sitten vain tietty määrä keskusteluita on käytössä. Voi myös olla, että rajoitteet liittyvät keskustelun laatuun, eli maksullisella versiolla saa ne parhaat mallit käyttöön, ja ilmaisella saa sitten vanhemman version esimerkiksi. Ensin mä lähden, kun olen ottanut uuden tekoälytyökalun käyttöön, niin mä lähden testaamaan käytettävyyttä. Eli koska me tekoälyille kommunikoidaan luonnollisella kielellä, käytössä puhumalla niille selittämällä tekstillä. Meillä on jokaisella vähän oma tyyli, miten me selitetään näille malleille. Niin mä testaan käytettävyyttä sillä, että mä laitan niille muutamia erilaisia tehtäviä. Saanko ne mun tavasta kommunikoida selvää? Onko se mulle intuitiivista käyttää? Saanko mä siitä riittävän nopeasti hyviä tuloksia? Ymmärtääkö se malli mun tapaa käyttää? Ymmärränkö mä, miten sitä käytetään? Löydänkö mä sen kaikki ominaisuudet? Ja sitten kun mä testaan ilmaista versiota, niin tietysti haluan katsoa, että riittääkö se kapasiteetti omaan käyttöön. Että tuleeko nopeasti raja vastaan, että pitäisi heti lähteä maksullista käyttämään ennen kuin pääsee tekemään kunnon testejä. Lähtökohtaisesti, jos heti pitäisi siirtyä maksulliseen versioon ennen kuin voi kunnolla testata, niin mä siinä kohtaa yleensä ohitan sen palvelun kokonaan, koska ei mulla ole
resursseja loputtomiin ottaa vaan kaikkia mahdollisia malleja maksullisia käyttöön, vaan mun pitää priorisoida kuitenkin. Ja niin jokaisella meistä on. Tekoälyyn on kuitenkin mahdollista upottaa helposti tuhansia euroja kuussa, jos sille linjalle lähtee. Sitten kun on tehty vertailua ilmaisversioista, niin sen jälkeen on hyvä tutustua hinnastoihin, koska näissä eri tekoälymalleissa on tosi laajasti erilaiset hinnastot. Mä näytän tämän jälkeen yhden esimerkin, eli miten vaikka ChatGPT-hinnasto toimii. Ja on hyvä pohtia, että onko se hinnasto ensinnäkin selkeä, onko hintataso, vastaako se omia vaatimuksia, eli jos se hinnasto on selkeä, niin siitä pitäisi näkyä suunnilleen tieto siitä, että paljonko sillä omalla käytöllä syntyy kustannuksia. Ja jos ne kustannukset ylittävät sen tason, mitä on valmis investoimaan, niin sittenhän tietenkään se malli ei ole sovelias. Joskus olen törmännyt tilanteisiin, jossa käytännössä, kun lasken omia käyttömääriä mallille, niin olen huomannut, että joku uusi malli saattaisi kustantaa mulle yli 1500 euroa kuussa pelkästään sillä käyttötavalla, mitä mulla on. Niin se on hieman liikaa verrattuna siihen, että mä voin saada vastaavan kokemukseni jostain 20 kuussa. Eli kannattaa olla tarkkana ja hinnaston kannattaa olla selkeä, jos haluaa jonkun mallin ottaa käyttöön. Ja riittääkö siinä hintatasossa kapasiteetti? Eli jos esimerkiksi pitää tehdä tosi paljon syvätutkimusprojekteja ChatGPT:llä, niin se alin hintataso ei välttämättä siihen sovellu, kun taas sitten jos käyttää sitä arkiseen käyttöön, tai edes niin sillä tavalla, miten minä käytän, niin siinä ei tule ongelmia vastaan. Sitten on hyvä tutustua tuohon, että kun näillä on tyypillisesti 3 eri hinnoittelutapaa, on kuukausimaksu, vuosimaksu ja käytönmukainen maksu. Kuukausimaksuhan on looginen, maksat kuukaudessa tietyn summan. Vuosimaksu on sama, mutta vuositasolla. Yleensä malleilla on valittavissa, että ottaako kuukausimaksu vai ottaako vuosimaksun, ja vuosimaksulla saa jonkin alennuksen, mutta sitten pitää tietysti sitoa pääoma kerralla vuodeksi. Ja verrattuna sitten siihen, että niin maksaisi kuukausimaksuja ja kokeilisi muutaman kuukauden esimerkiksi. Ja sitten jos on käytön mukaan, niin silloin käyttäjänä ei maksa siitä, että miten iso kuukausimaksu on kyseessä, tai ei maksa kuukausittain kiinteää hintaa, vaan silloin se riippuu siitä, miten paljon käyttää. Eli voi olla, että se velotetaan suoraan kaikkien viestien määrän mukaan tai generoitujen kuvien mukaan, tai sitten se velotetaan kuormituksen mukaan, eli kuinka paljon tokeneita oma käyttötapa kuluttaa. Lähtökohtaisesti käytön mukaan velotettavia malleja ei kannata lähteä käyttämään, ellei ole valmis perehtymään siihen tekniikkaan, millä mitataan se käytön määrä, koska siinä kohtaa kustannukset voivat kumuloitua aika äkkiä. Sitten on hyvä tiedostaa se, että tällä hetkellä paras malli, siihen omaan käyttöön paras tai ylipäänsä arvioissa paras malli ei ole välttämättä paras ensi kuussa. Eli tällä kentällä tapahtuu kovaa tahtia muutoksia, koko ajan tulee uusi kilpailija. Viime vuonna, alkuvuodesta, oli iso juttu, kun kiinalainen DeepSeek yhtäkkiä tuli kuin tyhjästä ja ilmoitti, että heidän malli on parempi kuin ChatGPT. Ja sitten nyt on ollut paljon keskustelua siitä, että Claude on parempi kuin ChatGPT, ja itse asiassa nyt taas on keskustelua siitä, että ChatGPT onkin parempi kuin Claude, ja tästä on myös paljon mielipideasioita ympärillä. Niin kannattaako välttämättä vaihtaa siihen parhaaseen malliin, vai voiko löytää sieltä niin kuin olemassa olevista, tällä hetkellä käytössä olevista ratkaisuista ne itselle tärkeät ominaisuudet? Se on kanssa oleellista tietää, että mihin sitä tekoälyä käyttää. Välttämättä aina ei edes kannata koettaa löytää sitä parasta tehokkainta mallia, kun on myös mahdollista ihan vain jatkaa samojen tekoälymallien käyttöä, mitä nytkin käyttää, jos löytää sinne omat hyvät rutiinit. Meidän on hyvä tietää myös tekoälyä käyttäessä, että me pyritään loppujen lopuksi löytämään joku ratkaisu käyttämällä tekoälyä. Ja tarkoitan ratkaisulla siis sitä, että me halutaan, että kun me käytetään tekoälyä,
niin me saadaan siitä tehostusta meidän työhön. Ja jos tekoäly nyt tehostaa meidän työtä määrän X, niin tehostuuko se työ enemmän, jos vaihtaa mallia vaikka paremman päättelykyvyn omaavaan, mutta hitaampaan malliin? Ei välttämättä. Eli se on aina hyvä miettiä sen mukaan, että mitä se oma käyttö aidosti vaatii. No miten tuo sitten hinnasto toimii, jos katsoo tyypillisen tekoälymallin hinnoittelua? Niin tässä on esimerkki ChatGPT:stä. Ja tässä on sitten nyt, tämähän on tietysti nyt vanhentunutta tietoa, koska otin sen 29.4. tämän kuvankaappauksen, eli tässä on ehtinyt kulua jo ainakin 6 päivää, mikä normaalissa elämässä ei olisi iso ero, mutta tekoälykentällä tuossakin ajassa on voinut tulla jotain muutoksia. Niin nämä ovat tehneet suht monimutkaisen hinnaston, jossa on periaatteessa 5 eri vaihtoehtoa. On Plus, Business, Pro 5X ja Pro 20X ja Business Codex. Ja Plus-versio, joka mulla on itselläni käytössä, se sisältää käytännössä perusominaisuudet. Siinä on tehokkaat mallit. Siinä on itsellä ei tule rajaa vastaan siinä paljon, kun mä pystyn sen kanssa keskustelemaan. Nyt on tullut aika hyvä kuvanluontiominaisuus. Se on toki hidas. Ja sitten siinä on kaikenlaisia muutakin ominaisuuksia. Syvätutkimusominaisuus, mä puhun siitä myöhemmin, mitä se tarkoittaa, niin se on itsessään olemassa tässä Plus-versiossa, mutta sitä voi käyttää vain rajatun määrän. Eli jos mä käyttäisin sitä ihan mun päivätyössäni jatkuvasti, mulla tulisi siinä raja vastaan. Joten se on semmoinen ominaisuus, mikä siinä tulee. Business-versio, käytännössä sen toimintaperuste on se, että kun on tuo business-versio käytössä, niin se on melkein sama kuin tuo Plus-versio, mutta erotuksena se, että se on tarkoitettu tiimeille. Ja kun puhutaan tiimeistä tässä kohtaa, niin se tarkoittaa käytännössä siis sitä, että pitää olla 2 henkilöä vähintään siinä yhden tilauksen äärellä. Ja se on 21 € per käyttäjä. Eli jos teillä on yrityksessä paljon henkilöstöä ja haluatte just spesifisti ChatGPT:n ottaa käyttöön, samalla tavalla Copilotista ja muistakin on samantyyppisiä hinnastoja, niin silloin se per henkilö säästyy se 2 € kuussa, jos ottaa tuon käyttöön. Tietysti semmoinen erotus tulee, että jos on tuo business-versio käytössä, niin siinä on 2 sellaista ominaisuutta, mitä tuossa perus Plus-versiossa ei ole. Eli siinä on tiimityökalut, eli voi jakaa keskusteluja ja projekteja tiimin välillä. Ja taas sitten siellä on sisäänrakennettu tietosuoja, joka on nykyään melkein kaikissa tämmöisiä yrityskäyttöön tarkoitetuissa tekoälymalleissa. Ja siellä tarkoitetaan sitä, että sinne ei sitä mallia käytetä koulutukseen. Eli kun sinne syöttää tietoa, niin se tietoa ei tallenneta sinne mallin tekijän palvelimille ja sillä kouluteta mallia. Se ei ole 100% tietosuoja, mä puhun siitä kohta. Sitten on tuo Pro-versio, joka yleensä on huomattavan paljon kalliimpi. Tässä niin ChatGPT:n kohdalla se on jo 100 € kuussa. Siinä tulee vähemmän rajoitteita vastaan. Siinä syvätutkimusta ja muiden tekemisessä ei tule välttämättä rajaa vastaan ollenkaan. Ja siinä on aina uusin tehokkain malli käytössä, mutta se on tosiaan huomattavan paljon hintavampi myös. Ja sitten on mahdollista tämä Business Codex, joka on sitten ensisijaisesti ohjelmistokehittäjille suunnattu palvelu, niin tämä palvelu on käyttöperusteinen, eli se riippuu sitten siitä, miten paljon sitä käyttää. Ja siinä on sitten kompleksisempi hinnasto vielä päällä. Tämä näin esimerkkinä näistä hinnastoista ja hinnoittelutavoista, joita näillä on.
No mainitsin, että puhun hieman tietoturvasta myös tässä, niin lähtökohtaisesti kun tekoälystä puhutaan, niin siinä tulee aina esille tämä tietoturvaongelmat. Ja tietysti aika turvallisia asioita tekoälylle syöttää on kaikki julkiset tekstit. Jos teksti on jo netissä, niin ei ole kauhean iso riski, jos se siihen syöttää tekoälylle, että se vuotaisi mihinkään, koska sen vuotaminen ei itsessään ole ongelma. Erilainen ideointi ja luonnostelu, niin kauan kuin se ei sisällä mitään salaista materiaalia, niin niiden syöttäminen mille vaan tekoälylle on käytännössä ok, koska ne ei ole suojattua materiaalia muutenkaan. Semmoinen, mitä pitää välttää, niin ensisijaisesti, jos ei tiedä, mitä mallia käyttää tai miten tietyssä tekoälymallissa toimii, niin toimitaan, niin erilaisten sopimusten, liikesalaisuuksien ja henkilötietojen syöttäminen tekoälylle ei ole lähtökohtaisesti ok. Ja minkä takia minun pitää sanoa tämä vähän tälle ympäripyöreästi on se, että on mahdollista toteuttaa tekoälymalleja myös niin, että ne on turvallisia. Lähtökohtaisesti yksinkertainen tapa ajatella on se, että toi tekoäly tekee kahta asiaa sille syötetyllä datalla. Ensinnäkin yksi on se, että jos me siirretään meidän asiakasrekisteri tai muuta henkilötietoja niin tekoälylle, syötetään sille tekoälylle, että analysoipa meidän asiakasrekisteri, niin siihen tapahtuu se, että ne siirtyvät jollekin palvelimelle. Ja jos me ei tiedetä sitä palvelinta, jos meillä on hyväksytetty sitä meidän tietosuojaselosteessa meidän asiakkaille, niin se on suoraan GDPR-rikkomus. Ja tämä itsessään on yksi ongelma, huolimatta siitä, millä tietoturvan tasolla se tapahtuu. Toinen on sitten se, että etenkin jos käyttää ilmaisia versioita, mutta tästä ei ole taetta, että kaikki maksulliset versiot tätä ei tekisi myös, niin tekoälymalleja käytetään niillä käytyä keskustelua niiden kouluttamiseen. Eli sinne syötettyä dataa voi vuotaa sen tekoälymallin järjestelmiin. Se ei kopioi mitään sisältöä suoraan koulutusmateriaalikseen, mutta se voi oppia keskusteluista, se voi hyödyntää niitä muissa keskusteluissa, jonka takia sitten siinä on konkreettisia tietoturvariskejä. Eli tuo on hyvä myös tunnistaa. Tämä lause, mitä mä sanon tässä, että varmistaa aina organisaation tietohallinnolta käyttävien mallien tietoturva, niin pätee vain, jos työskentelee organisaatiossa, jossa on tietohallinto, joka pystyy tämmöisen varmistamaan. Mutta ensisijaisesti, jos me yksinyrittäjinä, pienyrittäjinä, pienyrityksinä otetaan tekoäly käyttöön, niin on suositeltavaa kuitenkin lukea se tietosuojaseloste, mitä tekoälyllä on. Sieltä usein selviää, mitä ne sinne syötetyllä tiedolla tekee. Ja tämä on vaan tämmöinen ikävä puoli tässä, että me emme voi vain 100% luottaa siihen, että mitään pahaa ei satu, jos me käytetään näitä. Kuten tiedetään historiassa, niin moni kansainvälinen organisaatio tai kansainvälinen megakorporaatio on aina jäänyt kiinni erilaisista tietoturvaongelmista, niin ihan varmasti se tapahtuu jatkossakin. Hyvä tämmöinen kaavio. Me käytetään tätä meidän opiskelijoille kuvaamaan sitä, mihin tekoälyä on järkevä käyttää, mutta tämä soveltuu myös sitten tämmöiseen myös oman päätöksentekoon, että milloin meidän on hyvä käyttää tekoälyä. Ja tämä on etenkin se, että jos me käytetään tekoälyä tekstin tuottamiseen, niin tätä kaaviota pystyy käyttämään semmoisena ohjenuorana. Ja ensimmäinen kysymys, mikä meillä tulee vastaan, jos me käytetään tekoälyä, niin onko tuotoksen oltava totta? Jos se ei haittaa, että se ei ole totta, niin lähtökohtaisesti silloin on turvallista käyttää tekoälyä. Mutta jos taas tulee tilanne, että sen on ehdottomasti oltava paikkansa pitävä, niin seuraava kysymys on, että onko sinulla osaamista tarkistaa, että tuotos on paikkansa pitävä.
Eli tässä tulee tämä käyttäjän oman asiantuntemuksen taso. Käytännössä kun tekoäly tuottaa tekstiä, niin sehän voi sanoa ihan mitä sattuu, joten loppukäyttäjän vastuulla on ymmärtää, että sen sanoma asia on totta, ennen kuin sitä sitten lähtee levittämään totuutena maailmalle. Eli jos ei ole mahdollisuutta tarkistaa, että onko se totta, niin seuraavaksi sitten voidaan todeta, että on turvatonta käyttää tekoälyä tähän. Ja jos sitten on kykyä tarkistaa, että onko tuotos paikkansa pitävä, niin tällöin on seuraava kysymys, että oletko valmis ottamaan vastuun siitä, että tällä tuotettu sisältö on laillisesti ja moraalisesti oikein, tai jos siinä on epätarkkuuksia, niin onko käyttäjänä valmis kantamaan vastuun siitä, koska tekoälyhän ei kykene ottamaan vastuuta jostain. Eli tekoäly ei ole juridinen toimihenkilö. Tekoälyn väitteitä, jos levittää sellaisenaan, niin on itse vastuussa siitä, että se on totta. Myös ei pelkästään tuo näkemys, mutta myös tekijänoikeuspuolen suhteen. Eli jos tuotoksen on oltava totta, se itsellä on kyky tarkistaa, että onko se paikkansa pitävä, ja on valmis ottamaan täyden vastuun mahdollisista epätarkkuuksista, niin silloin tekoälyn käyttö on myös mahdollista. Mutta tietynlainen maalaisjärki on oleellista olla siinä. No minkä takia mä puhun tästä asiasta, vaikka tämä tuntuu vähän sellaiselta, että tulen saarnaamaan jostain niin kuin vastuullisuudesta, mutta kyse on siitä, että kun puhun tästä aihealueesta, niin tässä tulee kuitenkin vastaan se, että meillä on olemassa olevaa säännöstöä, joka velvoittaa meitä pohtimaan näitä asioita. Eli EU:n tekoälyasetuksen 4. artikla. Vaikka EU:n tekoälyasetus, jos sitä lähtee lukemaan, niin se koskee suurimmaksi osakseen toimijoita, jotka kehittävät omia tekoälymalleja. Mutta 4. artiklassa määritellään tekoälyn lukutaidosta siten, että tekoälyjärjestelmien tarjoajien ja käyttöönottajien on parhaansa mukaan toteutettava toimenpiteitä, joilla he varmistavat henkilöstönsä ja muiden niiden puolesta tekoälyjärjestelmien toiminnasta ja käytöstä vastaavien henkilöiden riittävän tekoälylukutaidon, minkä yhteydessä otetaan huomioon tekninen tietämys, kokemus, koulutus ja tekoälyjärjestelmien käyttöyhteys sekä henkilöt ja henkilöryhmät, joihin tekoälyjärjestelmiä on määrä käyttää. Eli jos tämä yksinkertaistaa, niin kaikki toimijat, jotka ottavat tekoälymalleja käyttöön, niin heillä on velvollisuus varmistaa, että nämä tekoälyjärjestelmät, joita käytetään organisaatiossa, on käyttäjiä, niiden käyttäjät ovat riittäviä tekoälylukutaidoltaan. Ja käytännössä yksinyrittäjälläkin se on yhden hengen organisaatio, joka tarkoittaa siis sitä, että yksinyrittäjällä, joka ottaa tekoälyjärjestelmän käyttöön yrityksessään, niin hänellä on velvollisuus varmistaa oma tekoälylukutaitonsa silloin, koska ei riitä, että se on henkilöstö, mutta se on myös muut järjestelmää käyttävät organisaatiossa. Sen takia mä näistä puhun tällä tavalla. No, puhuttiin tietoturvasta, puhuttiin siitä, että tekoäly ei ota vastuuta, mutta mitä muita vastuullisen käytön aspekteja on? Eli yksi on tekijänoikeus. Siitä on ollut paljon puhetta jo muutaman vuoden ajan, että onko tekoälyllä tekijänoikeus joihinkin asioihin vai ei. Ja käytännössä tekoälyn tuottama sisältö ei saa tekijänoikeussuojaa, ellei siinä ole riittävästi ihmisen luovaa panosta. Eli jos luot tekoälyllä kuvan, niin sinulla ei ole siihen kuvaan automaattisesti tekijänoikeutta, koska et ole ollut aktiivinen toimija sen kuvan syntymisessä, vaan se on syntynyt ohjelmistoteitse. Ja sen takia siihen ei automaattisesti synny tekijänoikeutta. Mutta
ja käyttää tekoälygrafiikkaa osana jotain omaa kokonaisuutta, jossa on muutakin kuin se tekoälyllä luotu kuva, niin, tai sitä on editoitu rajusti niin, että se on aidosti itsesi tekemä kuva, niin silloin siinä syntyy silloin tekijänoikeus. On myös hyvä varmistaa, jos käyttää täysin uutta ja tuntematonta tekoälymallia, että pidettääkö ne oikeudet kaikkiin sillä luotuihin sisältöihin. Eli olen törmännyt sellaisiin kuvageneraattoreihin, joiden valmistajat käytännössä ilmoittavat, että käyttäjillä ei ole mitään oikeutta niillä tehtyihin sisältöihin, ja se sitten johtaa siihen, että käyttäjä ei aidosti saisi käyttää sitä sisältöä missään muualla. Eli siitä on hyvä varmistua. Kannattaa siis muokata ja yhdistää sisältöä merkittävästi tuoden omaa luovaa työtä, jotta sitten syntyy tekoälyllä tehdystä materiaalista oma tekijänoikeus. Esimerkiksi 100% tekoälyn luoma blogiteksti ei ole suojeltu, mutta jos käyttää tekoälyä blogitekstin työstämisessä siten, että tuo siihen omaa näkemystä tai käyttää tekoälyä niin tässä tekstin luomisessa tai niin oikolukemisessa tai ideoinnissa ja tämmöisissä, niin se on täysin ok. Sitten on myös semmoinen riski, tätä ei enää tapahdu paljon, mutta tämä on yhä olemassa oleva, eli tekijänoikeutta voi rikkoa myös vahingossa. Eli tekoäly, se ei lähtökohtaisesti, ne ei ole suunniteltu niin, että ne tuottaisi olemassa olevaa sisältöä muistuttavia sisältöjä, niin, mutta kuitenkin se on mahdollista, ja sen takia on hyvä varmistua, että sisältö, jota sillä tuottaa, ei ole samanlaista kuin jollain muulla. Jotain brändilogoja tai muuta voi tekoälyssä näkyä vahingossa, jos tekee sillä kuvia, tai tekijänoikeussuojattuja hahmoja voi olla tekoälyllä luodussa sisällössä. Ja niitä ei olisi silti oikeus käyttää, vaikka ne ei olisi kopioitu siltä alkuperäiseltä tekijänoikeuslähteeltä. Sitten on energian kulutus, joka on tosi isossa osassa kaikkea tekoälykeskustelua. Niin isoin asia kaikesta energiankulutuksesta, mitä tekoälyllä syntyy siinä vaiheessa, kun mallia koulutetaan. Eli ennen kuin tekoälymalli julkaistaan, niin se koulutetaan, sille opetetaan kaikki se tieto, mistä se voi puhua. Niin tässä vaiheessa kuluu paljon energiaa. Sitten kun tekoälymalli generoi kuvaa tai generoi tekstiä, se kuluttaa vähemmän energiaa, mutta se silti kuluttaa energiaa. Me käyttäjinä ollaan ensisijaisesti kiinnostuttu siitä, että miten paljon tekoäly kuluttaa energiaa silloin, kun sitä käyttää, koska sitä me voidaan hallita. Niin ensinnäkin tuommoinen esimerkki, jonka löysin, ja tämä on tosi haastava. Tekoälyllä on todella vaikea löytää aitoja lukuja. Melkein kaikki artikkelit, mitä googlaamalla viime aikoina, kun olen koittanut löytää, niin olen löytänyt, on käytännössä niin huonoja tutkimuksia, että niissä on jossain välissä turvauduttu mielipiteeseen tai analogiaan, että emme saaneet oikeaa dataa, mutta simuloimme tämmöisen ympäristön. Mutta tässä näillä on ihan oikeaa dataa. Washington Post julkaisi 2024, eli siitä on jo hetki, niin tutkimuksen, jossa selvisi, että tämä niin 100 sanan pituisen sähköpostin generointi ChatGPT-4O:lla kulutti noin 140 wattituntia, eli 0,14 kilowattituntia, niin energiaa, abstrakti luku sinällään, mutta se vastaa noin 200 metrin ajomatkaa mediaaniautolla, eli sillä mediaaniautolla, mitä suomalainen ajelee. Vedenkulutus on myös toinen asia, mitä puhutaan paljon. Eli tekoälymallit kuluttavat valtavasti vettä ja ne aiheuttavat sitä kautta suurta ympäristötuhoa. Niin sekin on tietysti suhteellista. Suurin osa palvelinkeskuksista, joissa tekoälymallit pyörivät, eivät ota vaan vettä jostain joesta ja pumppaa sitä laitteidensa läpi ja sitten laski sitä mereen, vaan useimmiten siellä on suljettu vesikiertojärjestelmä niin, että se vesi menee näiden
tekoälytietokoneiden läpi, siellä on näytönohjelmia ja prosessoreja, joita pitää jäähdyttää, niin menee niistä läpi ja sen jälkeen menee jäähdytysjärjestelmään, jossa se vesi sitten jäähdytetään, kun se on ensin kuumentunut, ja sitten se palaa takaisin. Tämä johtuu siitä, että veden kuluttaminen ja veden hukkaan heittäminen on kallista myös näille tekoälyfirmoille. On tapauksia, joissa sitä vettä menee myös paljon hukkaan, on yrityksiä, jotka eivät toimi eettisesti, mutta tämä on lähtökohtaisesti suuri osa tilanteesta on näin. Tekoälymallien energiankulutusta voi myös simuloida paikallisesti. Eli mulla on tämmöinen ohjelmisto tietokoneellani kuin LM Studio. Tämä toimii käytännössä millä vaan tietokoneella, mutta vaatii sitten suorituskykyä, jos sillä haluaa ajaa tekoälymalleja. Ja mitä tämä mahdollistaa on se, että mä pystyn ajamaan tällä paikallisia tekoälymalleja, eli sellaisia, jotka ei ole netissä ollenkaan. Tämä demonstraatio toimisi paremmin, jos tämä olisi livenä, koska mä voisin näyttää, että mä katkaisen netin ja silti pystyn aloittamaan keskustelun. Mutta nyt, uskokaa, että tämä ei ole netissä tällä hetkellä. Niin voin tässä aloittaa. Mulla on käytössä Googlen kehittämä Gemma 3, hyvin pieni malli. Ja sen huomaa tässä, kun laitan sen puhumaan suomea, niin näkee, että siinä suorituskyky on hieman eri. Eli jos mä laitan tälle, että olen suunnittelemassa yritykselleni markkinointikampanjaa, esitä minulle riittävät kysymykset, jotta saisin ideoitua kampanjan sisällöt ja toteutustavan. Ja nyt se lähtee generoimaan. Ja tässä huomaa, että se tekee reaaliajassa tekstiä tässä. Se pyörii täysin mun tietokoneellani, joka on MacBook Air, ja sen virtalähde on 75-wattinen virtalähde. Se ei voi kuluttaa enempää energiaa kuin mitä siihen tulee tähän koneeseen energiaa. Mutta se kykenee kuitenkin käymään ihan realistista keskustelua tämä malli. Eli tässä ei kulu kuitenkaan ihan valtavasti energiaa, vaikka tuo tuottaa ihan kohtuullisen hyvää suomea. Mutta tämä on pieni malli, ei täysin verrannollinen siihen, että tekisin saman jutun ChatGPT:llä. Tämä oli esimerkki vain siitä, että kaikki tekoälyn käyttö ei aina aiheuta massiivista energiankulutusta. Tässä on muuten myös hyvä puoli tässä LM Studiossa. Tässä on suht intuitiivinen käyttöliittymä, toki tämä on englanniksi, ja jotta saa kaikki asetukset säädettyä, jotkut samplingit ja muut, mitä tuolla näkyy, niin tämä vaatii sen, että pitää hieman olla teknistä ymmärrystä. Mutta tämä kun ei ole nettiyhteydellä, vaan tämä on täysin paikallinen. Kaikki, mitä mä tähän syötän, jää mun koneelle, eikä leviä sieltä yhtään mihinkään. Eli siinä on periaatteessa sisäänrakennettu tietoturva. Mutta siinä se tällä hetkellä generoi tuota vastausta, josta tulee aika pitkä, koska mä en antanut siihen mitään rajoitetta, miten pitkää vastauksen mä haluan. Mutta se antaa hyviä kysymyksiä. Saako kysyä? Saa kysyä. Pystyisikö tekemään niin, että sulla olisi tavallaan nyt sulla se MacBook Air, joka rajat tulee vastaan aika nopeasti. Jos ajattelisi, että rakentaisi vaikka jonkun oman koneen, missä olisi vähän järempää näytönohjenta, joka nyt ehkä ensisijaisesti laskee tehoa käyttää näihin malleihin. Että se olisi vaikka sun himassa ja sitten sä otat sun aidilla yhteyttä vaan siihen. Pysyykö se silloin myös tavallaan omissa käsissä? Joo, itse asiassa kun siinä on tavallaan vaan se käytävä niin kuin sun ja sen niin sanotun, en tiedä, onko se nyt serverikone vai mikä se nyt olisikaan, tämä tehokkaampi mylly siellä jossain varaston nurkassa. Joo, mulla on itse asiassa tässä mun kotitoimistolla semmoinen ratkaisu, jossa mulla on tuossa noin metrin päässä itsestäni kirjahyllyssä, niin
serveritietokone, jota mä käytän just tähän. Että mulla on se tietokone, se ei ole yleisessä netissä, mutta se on mun kotiverkossa ja mä pystyn sen kanssa kommunikoimaan. Se on tietysti nyt sammutettuna, koska se kuluttaa ihan järjettömästi energiaa ja käytän sitä vain silloin, kun mä oikeasti sitä tarvitsen. Mutta joo, se on täysin mahdollista ja se on itse asiassa semmoinen, mitä lähtökohtaisesti suosittelenkin, koska silloin pystyy hallitsemaan paremmin sen energiankulutuksen ja voi olla erikseen tekoäly dedikoitu tietokone. Mutta tämä vaatii tosiaan sen, että pitää olla aika intensiivistä käyttöä, että tälle tulee tarve. Mutta hyvä kysymys. Semmoinen huomio tästä, kun mä puhun energiankulutuksesta ja minkä takia tämäkin on näin ympäripyöreää, on se, että sitä dataa on vaikea kerätä ja sitä vääristetään paljon. On kahdenlaista ongelmaa. Sitä vääristetään ensinnäkin sillä tavalla, että meillä on toimijoita, jotka valehtelevat tekoälyn energiankulutuksesta, koska vastustavat sitä, ja on toimijoita, jotka valehtelevat siitä, koska kannattavat sitä. Eli sitä vääristää sekä ylös että alaspäin. Tämän takia on vaikea löytää hyvin neutraalia ja oikeasti aitoa dataa sen energiankulutuksesta. No miten omaa työtä on hyvä lähteä tehostamaan tekoälyllä? Niin ensinnäkin mä jakaisin kahteen eri kategoriaan tekoälyllä oman työn tehostamisen. Yksi semmoinen, jos haluaa nyt ottaa tekoälyn käyttöön, niin kannattaa testata ja mitata sen käyttöönottoa. Eli aloittaa sillä, että kirjaa ylös normaalin päivän, mitä kaikkia päivän aikana tekee erilaisia prosesseja, pilkkoo päivän prosesseihin ja mittaa paljonko niissä kuluu aikaa. Sitten seuraavana päivänä koittaa tehdä samat jutut, mutta tekoälyllä ja mittaa paljonko niissä tehtävissä meni aikaa. Tästä huomaa heti, että jos tekoälyllä säästää aikaa, silloin tekoäly kannattaa ottaa käyttöön. Jos ei säästänyt aikaa, niin silloin kannattaa pohtia, että okei, johtuiko se siitä, että tekoäly oli hidas, johtuiko se siitä, että minun pitää opetella vähän enemmän sen käyttöä, vai johtuuko se siitä, että tekoäly ei sovellu tähän tehtävään ollenkaan. Jos taas käy niin, että tekoäly ei sovellu siihen tehtävään nyt, niin kannattaa kokeilla sitten, tai jos se on liian hidas, niin kannattaa kokeilla vaikka puoli vuotta myöhemmin, jos se nyt soveltuisi, koska tekniikka kehittyy mukana. Mutta tämä on paras tapa ottaa tekoäly käyttöön omiin työtehtäviin sillä, että siitä saa aidosti jotain irti. Koska me ei välttämättä huomata, että tekoäly hidastaa meidän työtä, jos se hidastaa sitä. Koska sen kanssa keskustelu on niin interaktiivista. Ja kaikkihan me tiedetään, että jos me nähdään hyvä ystävä pitkästä aikaa, niin siinä voi mennä monta tuntia huomaamatta, kun keskustellaan. Niin samalla tavalla kaikki tämmöinen interaktiivinen aivoja stimuloiva keskustelu, jota tekoälylläkin syntyy vahingossakin, niin en vertaa tekoälyä siis hyvän ystävän, mutta silti toivottavasti ymmärrätte, mitä tarkoitan. Niin sekin johtaa sitten siihen, että me saatetaan kuluttaa enemmän aikaa, kuin me olisi tarvinnut siihen tehtävän kuluttaa. Joten kannattaa mitata. Tietysti aina ei tämmöinen osaoptimointi riitä, vaan me halutaan sen sijaan, että me otetaan tekoäly käyttöön pienissä osissa, niin me voidaan pohtia tekoälyn käyttöönottoa myös sellaisena, että löytyisikö jonkun tehtävän korvaamiseksi, eli sen sijaan, että tehdään tämä tehtävä itse, niin löytyisikö siihen sopiva tekoälyagentti tai joku tekoälypalvelu, joka tekee sen meidän puolesta. Se voi olla esimerkiksi prospektointivaihe, on erilaisia ohjelmistoja siihen, joka voi helpottaa ja nopeuttaa omaa työtä. Sen sijaan, että itse koettaa etsiä spesifejä yhteystietoja, niin voiko tekoäly tehdä sen? Tai muita käyttötapoja. Sitten tekoälyn järkevistä käyttötavoista, kun tätä paljon multa kysytään, että mihin sitten sitä on aidosti järkevä käyttää, niin ensinnäkin on hyvä kysymys, että mitä tulee tosi usein vastaan,
Voiko saada hyvän tuloksen yhdellä oikein hyvällä promptilla vai kannattaako sillä lähteä käymään pitkä keskustelu ja saada sieltä sitten se lopullinen tulos? Käytännössä toi tekoälyenergian kulutus, josta puhuin aikaisemmin, niin me tiedetään, että tämän pystyy helposti simuloimaan, niin tekoäly kuluttaa enemmän energiaa, jos sen kanssa käy pitkän keskustelun. Joten sen suhteen yksi hyvin mietitty prompti voi nopeuttaa meidän työskentelyä, mutta samalla kuluttaa vähemmän energiaa. Ja se on iso etu, mutta se myös vaatii vähän pidemmälle mietityn promptin. Jos me ei ole ihan varmoja, mitä me halutaan ja halutaan keskustella tekoälyn kanssa, se on myös ok, mutta hyvä tiedostaa, että se ei ole välttämättä niin nopeaa ja kuluttaa enemmän energiaa. Ja hyvä vinkki on myös se, että jos käyttää enemmän aikaa ja keksii oikein hyvän promptin, jolla komentaa sitä tekoälyä, niin se kannattaa ottaa talteen. Mulla on Excel-tiedosto, jossa mulla on semmoisia mun arkkityöhön sopivia prompteja, joita mä heitän tekoälylle säännöllisesti pienesti muokattuna aina uuteen tehtävään. Ja tämä helpottaa sitten mun omaa työtäni, että mun ei tarvitse joka kerta miettiä ihan alusta saakka. Ja kuten aikaisemmin sanoin, niin semmoinen interaktiivinen työskentely tekoälyn kanssa voi tuntua tehokkaalta, mutta aidosti olla vähemmän tehostavaa. Tästä on myös tutkimuksia, että ihmisille, jotka käyttävät todella paljon tekoälyä jatkuvasti, niin heillä voi käydä niin, että he alkavat ulkoistaa sitä omaa päätöksentekokykyään tekoälylle. Ja pelkästään se, että luovuttaa sen intuitiivisen nopean päätöksenteon itseltään tekoälylle, sehän hidastaa. Tekoälylle pitää siis selittää se ongelma, johon tarvitaan päätös. Mutta tässä on visuaalinen esimerkki tästä. Saatoin näyttää tämä viimeksikin, että miten kahdella erilaisella promptilla, pidemmälle mietityllä ja vähemmän pidemmälle mietityllä, voi tulla erilainen lopputulos. Ja kun osaa paremmin määrittää sen oman promptinsa ja oman komentonsa, jonka tekoälylle antaa, niin se johtaa siihen, että saa helpommin sen lopputuloksen, mitä aidosti haluaa. Ja tämä on hyvä tunnistaa. No mennään esimerkkeihin, mitä ajattelin tässä näyttää. Ensinnäkin yksi, mihin tekoäly on oikeasti varsin hyvä nykyään, pitää sanoa nykyään, koska tämä on muuttunut ajan kanssa, niin tekoäly on todella hyvä poimimaan dataa erilaisista tiedostoista, ja se datan poimiminen voi olla usein hankalaa tai aikaan vievää. Mulla on käytännön esimerkki tässä. Eli tein tämmöisen fiktiivisen leipäyrityksen simuloidun kuukausiraportin leipätehtaan tuotetuista leivistä, paljonko niissä oli virheitä ja mikä oli vikaprosentti. Ja tämän mä olen tehnyt tällä tavalla, että se on skannattu tiedosto, joka on vielä vähän vinossa. Ja sitten siellä on puhekielinen raportti, jonka yrityksen edustaja on kirjoittanut. Ja jos mun pitäisi tästä lähteä tulkitsemaan tätä dataa, niin ensiksi mun pitäisi saada tätä dataa sellaiseen muotoon, että sitä on helppo tulkita. Se on vähän vaikea tästä listasta ensinnäkin, kun tämä ei ole kopioitavissa suoraan. Mutta tekoälylle tämä ei ole mikään ongelma, koska se yhdistää konenäön ja se yhdistää tuon kykynsä tulkita. Niin, jos mä menen tästä ChatGPT:hen, joka mulla tässä sattui olemaan auki, niin mä voin mennä ja ottaa tuon dokumentin. Katsotaan, raahata sen tänne keskusteluun ja sanoa tälle ChatGPT:lle, että tee taulukko kuukauden maaliskuun, tai itse asiassa liitetiedostosta. Taulukko maaliskuun leipätuotannosta ja sen vika
asteesta. Mä usein, kun mulla on käytössä joku tiedosto, niin mä täsmennän tekoälymalleille, että ensinnäkin hae sieltä tiedostosta, älä hae Googlesta. Ja sitten mä kirjoitan myös, että älä käytä konetta, vaan etsi tiedostosta. Tämä tulee mulla siitä, että mä oon niin monta kertaa, tämä voi tuurilla onnistua, mutta tällä on myös se ongelma, että tämä usein sen sijaan, että tämä etsisi tiedostosta, niin tämä silti lähtisi hakukoneeseen hakemaan siitä asiasta tietoa. Mutta nyt mä pyydän sen näin. Ja sitten se kopioi tämän sellaisen muotoon, että se on tuossa. Nyt se on tällaisessa muodossa. Mä voin tarkistaa helposti, että onko nämä oikein, mutta mä voin myös sanoa sille, että tämä taulukko Exceliin. Ja sitten se lähtee viemään sitä Exceliin. Se käyttää käytännössä Python-koodia tähän Excelin tiedoston luomiseen, eli se ei vaan synnytä sitä tyhjästä, vaan se ohjelmoi ensin koodin, joka luo sen tiedoston. Ja tämä on siitä hauskaa, että mä pystyisin tämän koodin kopioimaan. Mun pitäisi asentaa tietysti jotain ohjelmistoja, että se onnistuisi niin, mutta mä pystyisin sitten kopioimaan ja ajamaan ihan omallakin tietokoneella koodina, ja se koodi toimii samalla tavalla, koska se on oikea koodia. Ja nyt mulla on sitten tämä sama tieto Excelinä, minkä se loi. Ja kyllä, näyttää juuri oikealta. Ja katsotaan, miten mä pääsen takaisin. Noin. Sitten mä voin sen lisäksi, että mä otan sieltä tiedoston tälleen ulos, mä voin käyttää sitä tekstin analysointiin. Eli siinä oli melko puhekielisesti ja kansankielisesti selitettynä asioita, ja niitä voi olla etenkin kiireessä hankala tulkita. Niin mä voin nyt ottaa tämän ja sanoa sille, että analysoi kuukauden leipätuotannon vika-astetta ja sen syitä dokumentin pohjalta. Ja tosiaan ei tarvitse laadun kanssa työskennellä, että pystyy löytämään keinoja käyttää erilaisien dokumenttien analysointiin. Kaikilla meillä tulee vastaan silloin tällöin erilaisia tiedostoja, joita pitää analysoida ja pohtia. Ja tämä sitten analysoi, mitä siellä lukeekaan, ja näin siellä oikeasti luki, eli nämä on menneet ihan analyysi oikein. Varsin käytännönläheistä analyysiä, tämä ei korvaa sitä omaa työtä, mutta tämä voi supplementoida uusia näkökulmia, tuoda uusia tapoja ajatella siihen tekemisen kylkeen. Sitten mulla on hyvät 9 minuuttia näyttää toinen käyttötarkoitus tai tekoäly, jota voi käyttää. Ja se on semmoinen kuin, tässä tuo pois. Niin Notebook LM. Ja Notebook LM on Googlen Geminin päälle rakennettu tiedonhakutekoäly. Ja se mahdollistaa tiedonhaun ja vertailun, mutta se antaa myös lähteet, mikä on varsin näppärää. Eli mä voin tästä mennä Notebook LM:ään, joka on siis notebooklm.google, se nettisivu. Ja klikkaan tuosta kokeile ja lähden uuteen projektiin. Tämä on ilmainen työkalu. Tällä pääsee tosi pitkälle ilmaiseksi. Mulla ei itselläni ole tätä maksullista käytössä, mutta mä silti käytän tätä ihan säännöllisesti. Idea tässä on se, että
Mä voin antaa tälle, jos mulla on liitetiedostoina, mulla on vaikka PDF-tiedostoina lähteitä, joita mä haluan analysoida, mä voin heittää ne tälle, ja tämä lähtee tutkimaan niitä. Mä voin myös käskeä tätä etsimään verkosta tietoa. Voin sanoa tästä, että etsi tietoa EUn ja Suomen elintarvikemarkkinoinnin sääntelystä. Käytä viranomaislähteitä. Ja sitten mä klikkaan lähde. Ja nyt, mitä se tekee, niin se lähtee etsimään verkosta tietoa. Ja tämä käyttää Googlea pohjanaan verrattuna, että jos mä tekisin tämän saman ChatGPT, se käyttää Bingiä. Eli kun käyttää eri tekoälymalleja, voi saada eri tuloksia. Ja mä usein teinkin tiedonhaun niin, että mä yhdistän sen, että mä käytän yhtä tekoälymallia ja sitten mä käytän toista ja saan eri lähteitä. Sitten mä saan enemmän lähteitä. Niin. Nyt se kävi lähteitä läpi. Mä käytin nopeaa hakua ihan sen takia, että demoan tätä. Mä oon käynyt katsomassa nämä lähteet täältä. Ja mä voin klikata lähdettä, avata sen linkin, katsoa, että mikä on lähteessä kyse. Tämä kyse oli elintarvikelaki. Ihan relevantti lähde. Tämä on niin virallisia hyviä lähteitä ja vaikuttaa olevan ihan oikein. Jos joku ei olisi hyvä, niin mä voisin tuosta ottaa vaikka kuluttaja- ja kilpailuviraston lähteen tästä pois, niin mä klikkaan sen pois. Ja totta kai mä katsoisin läpi nuo lähteet, että ne on laadukkaita. Ja klikkaan tästä import. Ja nyt kun se importtaa, niin siinä menee pieni hetki. Niin käytännössä se syöttää nämä lähteet tälle tekoälymallille. Ja nyt kun se on syöttänyt ne lähteet, niin tämä ensin antaa minulle pienen tiivistelmän aiheesta. Ja nyt mä voin antaa sen kysymyksen. Mitä minun pitää huomioida, jos mainostan leipätehtaan tuotteita kuluttajille? Niin sen sijaan, että se lähtee etsimään nyt netistä tietoa, niin se on nämä lähteet, joita sille annettiin, niin, tai joita se löysi ja jotka mä hyväksyin, niin se etsii näistä sen tiedon. Se ei koita keksiä sitä itse, se ei koita päätellä sitä, se ei koita hakea uudelleen tietoa jostain, vaan se käyttää näitä lähteitä. Ja sitten se antaa vastauksen. Ja sieltä tulee se vastaus. Mä voin katsoa joku asia, jonka mä tästä katsoin, että okei, väitteet, jos todetaan tai annetaan ymmärtää olevan yhteys elintarvikkeiden ja terveyden välillä, on oltava tieteellisesti perusteltuja ja EU:ssa ennalta hyväksyttyjä. Niin sitten se antaa mulle kohdan, jossa tämä lukee. Eli okei, se on lähteestä numero 8. Klikataan sitä, niin se menee tänne alkuperäiseen lähteeseen. Ja näyttää sieltä, mistä tämä väite on peräisin. Tämä helpottaa sitä, että kun tekoälyllä on jatkuvasti ongelmana, että se ei välttämättä kykene tuottamaan faktuaalista tietoa aina oikein, ja sen tiedon tarkistaminen on tosi vaivalloista, koska pitää mennä kaikki niihin lähteisiin, niin tällä pystyy tarkistamaan niiden lähteiden laadun. Ja tämä helpottaa tosi paljon sitten tekoälyllä tiedonhaun kanssa työskentelyä. Sitten vielä ihan viimeinen parin minuutin juttu, minkä mä voin laittaa käyntiin, niin mä tuosta näytän, mitä tapahtuu. ChatGPT:ssä on semmoinen malli kuin syvätutkimus. Mä otan sen täältä päälle. Syvätutkimus. Tämä tarkoittaa sitä, että sen sijaan, että mä pyydän siltä nopean vastauksen, niin mä sanonkin sille, että eti kaikessa rauhassa tämä tieto, mutta tee se hyvin. Niin mä annan tälle, että etsi 10 LVI-urakoitsijaa vaksinais Suomesta ja tee niistä
niiden verkkosivuista analyysi sen suhteen, että olisit kilpailuttamassa linjasaneerausta. Jos mä laitan sen nyt näin, niin, ja mulla on syvä tutkimus päällä, niin se muodostaa tähän tämmöiset väittämät, joita se lähtee edistämään. Se menee pieni hetki. Ja nyt sieltä tulee, eli tämä on toinen tapa saada laadukasta tiedonhakua. Tämä toimii etenkin kilpailija-analyysiin tosi hyvin. Niin nyt se mun promptin pohjalta päättelee, että mitä siellä pitäisi tehdä. Mä voin muokata näitä päätelmiä, katsoa, että mitä mä haluaisin muokata niistä, tai jos ne on hyvät sellaisenaan, mä voin klikata tuosta aloita, ja se lähtee sitten tekemään tätä analyysiä. Ja se saattaa käydä analyysin aikana satoja lähteitä läpi. Mä esimerkiksi tuossa aikaisemmin tein yhteen toiseen projektiin analyysin erilaisten suomalaisten sijoituskonsernien viestinnästä tällä, ja se käytti yli 300 lähdettä sen lopullisen raportin luomiseen käyttäen tätä syvätutkimusta. Eli riippuen siitä, mitä sille antaa, niin se lähtee hakemaan tietoa. Sillä kestää hetki lähteä liikkeelle, joten me ei tulla saamaan tämän koulutuksen aikana. Tämä on semmoinen asia, mikä toimii, jos mulla olisi aikaa laittaa tähän yli tunnin mittainen koulutus, tai mieluusti tämä olisi semmoinen, jos hän lähtisi niin 3 tunnin mittainen, koska siinä voi kestää yli tunti, että se antaa sen lopputuloksenkin. Mutta toikin on semmoinen, että jos etenkin kilpailija-analyysiä lähtee tekemään, niin tuolla syvätutkimuksella pääsee liikkeelle. Ja nyt on vielä, tämä oli tosiaan viimeinen osuus, mistä tällä kertaa puhun,